jatkan jonkun Jaahas, kautta. Tää kaveri tulee taas kertoa tarinoita tänne näin. Joo. Onks meiltä tulossa joku iso mato vastaan? Joo, joo, no siellä on se lohikäärme. Ei se mikään lohikäärme kuin mato, kun se sulla on Jormungandr. No joku... Ai niin, siinä Vovissa on semmosia. Niin, ne on... Mikä Jormungar on ne madot siellä Northrendissä. Mut niin. Se on oikeesti tosta... Mikä se on tosta... Siitä viikinkin mytologiasta siellä on niitä. Teinkö mä siihen mitään lämää? En mä tiedä. No onko sillä vähän paljon helaa? Niinku pikkasen paljon helaa. Onneksi se tykkää susta enemmän kuin musta. No niin. Mikä tää on mun ympärillä tää kehikko? Se kertoo sun auraa. Onko se tosta staffista? Niin kai. Et sä pystyt noin leveille sen staffin kanssa vetää toi. Okei. Okay. Ilmeisesti. En mä tiedä, auttaako se oikeesti mitään. Nyt se kattelee sua, hyvä. Nää se mulle mitään hätää on. Mulla on kilpi. Mä oon badassi. Siis tehdäänkö mä tälle yhtään mitään? No tehdään, et sä näet tullu ylhäälle. Mutta... Ai joo, tää tapaat sen ihan kohta. Tänne vaan, kaveri. Mä en tee niinku mitään elämää siihen, sä teet joku miljoona. Nyt se kattelee taas mua. Hyvä. No en mä sillä mitään. Nyt se pureskelee mua. Sä teit paljon enemmän lämää. Miten sä teit niin paljon? Mistä sä mukaan näet, että paljon mä oon tehnyt? No tuolla ylhäällä on toi palkki, niin se meni paljon nopeammin silloin, kun sä teit lämää. Sä oot joku häksö. Itsi häksö. Nää on näitä Vovista opittuja skillejä. No niin. On sentään jotain oppinut, jos vaikka seisonkin tulessa, niin ainakin... Se kuuli siihen. Tein paljon damagea. Joo. Joo. Achievement tuli Solid yes. Snake. Kaveri syö hei tuossa toista kaveria. Se onkin vampyyri. Just joo. Ollaanko mekin vampyyreitä? Ei varmasti olla. Magikaa! No niin. Mäkin ollut pitkän auran. Tää kaveri vai ei? No on se nyt kaveri, kun se näyttää tuolta. Nyt se lähti karkuun. Ei oo enää kaveri. No niin. Piti käydä riehumassa sille. No vähän täytyy. Et jäänyt kiikkiin. Juoksin karkuun. Mitä täältä tulee jotain lampaita? Okei, ei ollut hyvä juttu tää laittaa tuommoista. Varohan. Minä varon aina, kyllä. Aika mukavasti kuoli sun tulee. Oho. Nyt voi ihan hidas. Oho, ei mun tollasta pitänyt tehdä. Toi väärä kaveri kuoli tuolla äsken. Voisitko taisi tappaa tuo kaveri? Kuole kaveri! Se ei halua kuolla aika päässä. Kyllä sille jotain tapahtuu. Onko se nyt kuollut? Kyllä se on. Se on mun! Otakin tän. No ota se, mä haluun mun kilven takaisin. Onks toi... Mikä tää on? No sä otat sitten on toisen pois. Eikö mulla on kilvi? No, tota... Eiku nyt mä jätin mun miekan. Nyt mulla on tää sun pyssy. Niin, kun mä oon kovempi jätkä, kun mulla on tämmönen. No niin, no. Sitten tota millään niinku... tsekkaamaan näitä, mitä päällä on näitä kamaa. Ei varmaan. Oho, sieltä tulee jotain kavereita. Älkää ruvetko meille. Mua huvittaisi vähän jäädyttää näitä. Kiitos. Tuntuu erittäin mukavalta. Kuolin taas, kun sähkötyt mua ja sit jäin tankkaamaan. Ei pidä jäädä tankkailemaan. Eli kaksoista ja A ja... Ei! Nyt mä jätän väliin, voi ei! No, joo. Tee nyt jotain, nyt vaan jumissa. Häh? Mä pystyn tekemään mitään. En mä pysty tekemään mitään. Mä tää jumissa vaan.
Mut mä hiilaan mitä kanssa. Tapahtuu? Mä jäin jumiin tänne. Ei tää tee mitään. Tää jätkä ei tykkää tehdä mitään enää. Nää vaan hakkaa no, mua. Jos sanot niiden tappaa itse, niin ehkä me spoonataan jossain. Mutta kun mä hiilaan enemmän kuin ne tappaa. Mulla on automaatti hiili, kato tässä näin. Mä saan koko ajan, tai vähän väliin saan 24 osumasta. No voi hyvänen aika. Ja sitten tekee 32 dämää. Mun täytyy taas tulistaa tää, se on nyt perinne. Okei, okay. Ja nyt tuli ne hörlömät mörjäiset, jotka luulivat, että voi voittaa meidät. Laitaan vähän ässää. Hetkinen mä sanon ässää, miksi tää ei lataa ässää? What the fuck? Mä en pysty käyttää skillejä. Ei ku, kato ku minä kirjoittelenkin tuolla juttuja. Kato joo, no niin nythän se ruppee kato. Mistä sen kirjoittaankin pystyt? Paino ilmeisesti vähän niinku tota... enteriä jostain vaiheessa. Aikati. Aijaa. Niin mahtokohan se olla muuten äsken se ongelma muuta. En huomannut kattoa. En minäkään. Menehän sinä nyt siitä poikkeen. Tää on ihan hyvä kans tää. Tässäkin, tämmönen. No se on aika siisti. Joo. Eikö se tee sun paljon tämäkään? No taas se. No niin, sä saat tosta mun pyssyn taas jos haluut. En mä sitä halua. Hei, se on hyvä pyssy. Se on paras kaikista. Press tap to vielä your... Paina kato... Tuota tabia, niin tää näyttää, että mitä kaikkea kivaa tässä on. Eli mikäli se on oh, Holy Shield, niin mun passive ability on Decreased Spell Efficiency ja active ability on Shield Flash Bash. Joo, ok. Älähän nyt häiritte mua. Yks niinku riehuu sillä ihan kypällä vaikka. No. Tuli porukkaa vähän häiritteen. Piti hiivata sun. Kävin riehumaan. Minä urhollisesti tankkaan meille näitä tyyppejä tässä. Hyvä. Minä urhollisesti hiilaan sinua täällä. Voisitko urhollisesti herättää? Ketä mä hiilaan täällä? Oho, väärä nappula. No niin, koitaan nyt pysyä hetki hengissä. Ai mä oon elossa, kiitos. No niin, ja sä tietenkin jo. Mä päätin. Kun mä katsoin, kun mun ruumis on vielä tuolla. No mitä? Mitä sä teit? Mitä? Minne? Minne sä lähit? Sä heitit mut tonne veteen tosta laidan yli. Montako kertaa sua pitää herää? No niin, kaverit. Mitä tankkaa täällä tällä kertaa? Se on kyllä miesten hommaa tää tankki, niin ei tästä mitään kyllä tule. Niin varmaan. Hiilaa. No niin. Oh, täällä on joku tämmönen kiva juttu. Vähän pois ottaa tän. No nyt tulee. Se on se staffi, minkä minä tiputin siihen. Nyt tulee kaksi kovaa. No niin, hyvä. Mulla on taas tää mun shieldi takaisin. Joo. Mistä mä sen sain? Kun sä kuoli, varmaan. No joo. Haluutas me mennä tänne? Ei. Ei mä haluta mennä, mitä seuraa? Ei haluta, mutta mennään kuitenkin. Niin, mitä sä mua seuraat? Ei tää ollut hyvä idea. No kun sinä oot tankki. Sanoit, että se on miesten hommaa, niin tankkaahan nyt sitten. Joo. Kai nyt kun mulla on tommoset hienot armoritkin just tähän hommaan. No niin, se on vähän niinku toi Paladinien se Judgment Armor, mutta joo. Tommonen purppura. Tää on paljon hienomman värinen. Siinä, checkpointti. No on se joo. Kehoke. Ai joo. Tänne tuli joku kaveri, mä näin. Pystyis mä ottaan tää yksi? Ei no, sano mitään, ehkä sunkin täytyy tulla tänne. Eikö pysty, mä sä piti klikata tolle. Niin. Joo, en osannut. Okei, okay, matkamme tää jatkuu. Ei ketään paikalla enää, kukaan ei uskalla haastaa. Tylsää, boring. Sieltä tulee jengi, hyvä. Siellä on. Ladataan vähän extra poweria ja... No niin, sit vähän tuulta munille sen jälkeen. Käristetään kaikki kaverit vaan. Yksi hyppäs tonne veteen, kun se ei tykännyt tulesta. Sä oot ihan tulessa itekin. Huomaatko? Niin on. Kyllä huomaan.
Kiitos. Tää on kyllä ihan paras peli. Try yourself by using fire. En mä ois märkä, onko? Miks sä tää shield bash tee yhtään mitään? No se kuoli. Se kuoli, se oli vihollinen. No niin kuoli joo. No niin. Ihan tässä on tää asia. Ja matkamme jatkuu. Me mennään veneilee. Täällä aterioida. Ei, nam. No syödään sitten ensin ja mennään sitten vasta. Eikö saa? He. Ei pysty. Fikki. Hää? Eikö mun porukka lähteä tästä lentoon? Voiko tän pallon sytyttää tulee? Lään, riitä. Minne suuntaan me ollaan oikein menossa nyt? Tänne. Oh-oh. Aa, täällä on tää kaveri jo taas. Piti olla oikeassa paikassa vaan. No niin, nyt me päästään varmaan lentää tuolla. No niin. Laivalla. Joo, mahtavaa. Pöllitään se. Mahtavaa. Ja mahti. Ja sekin tulee nyt tänne, ei voi teleporttaa. Ei. Aha. Just. Onkohan tää vampyyri edes meidän puolella oikeesti? En mä usko, että se on. Niin. Vaikuttaa sen verran epäilyttävältä. Näinpä. Se meni tonne yksin hiomaan jotain juoniansa meitä vastaan. Ilmeisesti. Mut miksi se antaa meidän sitten tappaa noita pahiksi? No kun se hyötyy itse siitä jotenkin. Kun se on itse niin hyödytön, ettei se pysty niille mitään tekemään. Se tarvii meitä. Tämmöset taistot on hyviä, kun sä et pääse tämmöset tiehen. No sanois muuta. Eikä ihan kivasti. Oho! Ei edes tarvii mennä sun tielle, kun muutenkin saa turpaa. Niin. Toi tulee kaukana. Mä olin selossa. Joo, se oli liian kaukana. Ei mitenkään yrittänyt. Mut jos käytti sitä D-tä ja F-ää, niin tuli semmonen joku pitkäiks tullut. En minä muista. Ohohoho! Mitä vitsiä? Mikä se oli? Yks tekee joku 80 tuotto. Jämmä. Mitä ihmettä? Ootko vähän överpöver? Mä teen jotain 200 lämää ja sä teet joku 80 tuotto. En mä tiedä miten mä teen sen. Nyt mä kuolen kohta. Apua, mistä mä otan damakee? Mitä tossa tapahtuu? Se mitä mä voin aloin yhtäkkiä kuolee kuin mikäkin. Hää nyt kuolee siellä koko ajan. No arvaa mihin kuoli, olisiko vaikka joku semmonen sähkö? No nää joka skimppuu. Mitä mä tein sillä äsken? En mä tiedä, mutta se pitäis 80 000 jämää. Taisin hiota sitä vihollista vahingossa, onko se edes mahdollista? Oh, mäkin tein sen vain. No, se on kyllä liian lähellä. Oho, taas mä taisin hiilata niitä. No niin, nyt ottaa sen. Oi vitsi, mulla taas väärä skilli. Tossa on tommonen tyyppi. Hei, mä se lähti sinne. Heitin sen pois. Joo. Nyt vedetään vintiin seuraava. Niin nyt se tulee sitten auttamaan meitä, kun se lähti siihen itsemurhaan teki. Katsotaan, onks tää kiva skilli. Ai kato, mä jäädytin tuon yhden kaverin. Hyvä. Ei, kun siellä ilmeisesti räjähti joku juttu, niin siitä tuli sitten. Joo, siellä on jotain eksplosiivista tavaraa. Joo. Ilmeisesti sitä varten sitten teki kauheasti lämää. Joo. Tää on kiva, kun tässä ei ole manaa. Niin on kyllä. Et voi niinku vetää ihan niin paljon kuin huvittaa. Noi lentelee kivasti kautta noita vihollisia. Oh-oh, minne me ollaan oikein menossa? Oh-oh. Tehtiin Titanicit, mutta ilmassa. Oh, nyt me ollaan joku kaverilla.
Ei nää oo kavereita kyllä. No niin, on tota firepower. Nyt mä jää jumiin tankkaan tänne nurkkaan. Ihan tulessa jälleen kerran. Kiitos. Ai niin, hei muuten. Mä tiedänkin mitä kannattaa tehdä. Kannattaa ensin tota noin laittaa vettä niihin kavereihin ja sitten sen jälkeen laittaa tuossa sähköä. Niin joo. Ja sitten ne ottaa ihan tautisesti enemmän damage. Niin muuten niin kannattaa. Niinku biosokissa. Oho, tää onkin tota noin. Kato noin. Ja kannattaa myös sähköttää kavereita. No niin, siinä on. Kato, heitetään täällä tolle kaveri noin ja sitten herätään mun kaveri henkiin. No, mä sanoin, että herätä sen henkiin. No. Kato, mitä mä osasin tehdä. No se on hieno. Herää henkiin. Come here. Kiitos. Täällä ollaan. No niinpä. Joo, ja sitten matkamme tää jatkukoon jälleen kerran. Mä en tosta S-stä nyt oikein tiedä, onko se hyvä vai huono skilli. Oho, mitä mä teen hän? Kokeillaan. Kato mitä mä teen, aika kova. Ei, aika kovasti kuolin. Olisi aika kova. Kova skilli ilmeisesti, joo. Siitä tsekkari. Hyvä. No niin. Niin, saa sitä herättää minut henkiinkin. Se ei ollut kiinni sillä vihollisten kanssa. Ai niin, en mä muistanut, että se silläkin pystyi tekemään, kun en pääse käyttämään sitä missään vaiheessa. On vaan itse kuollut koko ajan. No, tapaani nyt, kun sulla on niin hauskaa siellä ilmeisesti niiden kanssa. Ne heitti mut melkein alas tuosta sillalta. Mitä sä vaan hengailet siellä ja kattelet, kun mitä vaan hengi? Ei, mulla ei oo enää mun sauvaa. Mä kuolen kohta. No niin, nyt mä en selviä enää. Voi, hetkinen, tämmönen skilli. Eikö nyt meni väärät skillit? Miten mä tyhjennän tän? Noin, ja ding ja don't. No niin, hyvä. Kiitos. Pois tästä näin, mun pitää hakea mun sauva. Odottakaa nyt hetkinen pahiksi. Tää on tämmönen. Ota se. No niin, hyvä. Ja sit tää toinen tästä. Elää nyt häiritte minua sinä. Hyväni aika, kun pitää tulla häirittämään tänne näin, kun mulla on tilanne päällä täällä vähän. Joo, minä vai? Ei, kun nää kaverit tulee tänne, kun yritän sauvoja. Oho! Mä oon ihan hirveesti tulossa jo. Mä oon tota noin kuollut. Millä mä sain sut nyt takaisin sitten? 2V A ja Space. Okei, no. Nää heittelee mun koko ajan joka suuntaan. Toi ei sä kuole kohta. Mä en saa hiilaa itteeni ollenkaan. Joo, kun spämmäät 2V ja sitten tota hiiren aika hyvin, mutta... No niin, minä kuoli. Aika hyvin hiilaisit tossa lopussa. Aina ne tappaa mut tuonne. Minä tapoin varmaan tällä kertaa. No. On tapoin tosi vaarallisia nää skillit, hei kuule. Niin on. Siis minä en pysty mitään tekemään, kun kuolen vaan heti siihen, enkä... Mä lähdin nyt karjaan. Ei oo todellista. No ei tommosta skilliä. DT ja sit näitä ja... No vitsi, minne suuta sä vedät? Äiti! Hyvä, niin aikaisin tää nyt mennään pelastaa teikäläinen. Eli tommonen skilliä. Ylös sieltä. Tee jotain. Loistavaa. Eeppiset self-healingit. No voi vitsi. Tuolla menee aina ohitte. Koittaa sä niitä siinä ja... Sitten tapetaan. Mä tapoin jo kaksi niistä. No niin. Toi on aika hyvä. Saadaanko me uudestaan kun save pointti, ettei niinku spawnata niitä taas siihen? Kai ne nyt on kuollut, eikö? Mut nyt tulee nää seuraavat crazyt. Well. Nähti jo nää jutut.
Eli druideihin ei voi luottaa. Toi D ja F. Sitten tulee semmonen, että se ampuu sen pitkälle, sen tuli. Mikä me opittiin okay. Siinä alussa siis, jos muistat vielä. Ehkä hämärästi muistan. Joo. Syränemo! Nyt me ei päästä täältä sitten karkuun minnekään. No niin, osasin tehdä sen. Ois karku äkkiä. Sille feelingiin vaan äkkiä. Täällä vois käyttää ehkä sitä shieldia muuten by the way. Tämmönen ja sitten F ja... Enhän saa mitään lämää ees. En mä tiedä. Voidaanko me karata tänne? Ei, ei voida mennä. Nyt mä jään ei jumiin. Ei jätä sinne nurkkaan jumiin. Niin mäkin. Täällä ollaan sitten. Mä kuolin ilmeisesti. Nyt mä taisin kuolla. Eikö sä oot vielä hengissä? Tää? Joo, mut et kyllä kauaa oo. Mä yritän revittää sua. Heh. Tää on ihan kauhee.